Mutta oikein, anna olla jarru ihan auki vaan, kato, se ei niinku lahde nyt kiitää sitä mihinkään. Ei tuo antaa mulle tuulta vielä hetkeksi. Mennään vaan, se on mennä. Sitten se on yli 4, niin taas ei kaa takas. Sikana meillä ei oo mitään. Tuolla ihan sairas. Kun leivi nyt kun näkyy. Anna mulle Hermanni, en mä osaa puhua kamerasta. Ihan rauhas vaan, se on ihan tyypillinen iso, kunhan ne tulee veneen alle ja jää sinne. Kiire ei oo mihinkään. Mä kuulunkin jo, nyt tuon iso. Anna olla siellä vaan. Nyt toiselle puolelle. Perään iskä. Iso kuha on, herran jumala on iso kuha. Kameran käteen. Avoin kuva. Kuvaako se koko ajan? Koko ajan kuva. Jännittääkö Leevi? Joo. On iso kuha, herran jumala on iso kuha. Tässä saatais kyykin nyt paljon. Kyllä se saadaan, kato, nyt on kiinni. Ohjaa, haluaa mennä. No, se on ihan normikäyttäytyminen. Hermanni veti kyllä sen rekordin nyt, että mitä ei ota haavi pois. Otetaanko tota vähän vai? Hermanni heitti pikku kuhunarin sieltä. Jumalauta! Nyt täytyy Nyt nyt kuvat sitten äkkiä ja kala takas. Kutosen kuhasta. Puntari. Millä tää Toosa sammutetaan?